Kesäinen Itä-Suomen kiertomatka on edennyt Pohjois-Savoon. Riistaveden Melalahdesta Jännevedelle kulkeva linja-auto vie matkailijat kappaleen matkaa kohti seuraavaa määränpäätä, joka on Kuopio. Parin kilometrin päässä kaupungin keskustasta sijaitsee Puijo, jättien mäki, joka kohoaa 232 metrin korkeuteen. Se ei ole Pohjois-Savon korkein kohta, mutta sen laelta näkee kauas. Ja vielä kauemmas korkealta mäeltä näkee, kun sinne rakentaa näkötornin. Ensimmäisenä tämän oivalsi raatimies, Carl Robert Dahlström, joka rakennutti hirsistä ja laudoista Kuopion kupeeseen 16 metrin korkuisen tornin vuonna 1856. 50 vuotta myöhemmin heikkokuntoiseksi käynyt vanha torni korvattiin harmaasta kivestä ja punatiilestä rakennetulla näkötornilla. Sillä on korkeutta 24 metriä, kerroksia 5 ja ylös näköalatasanteelle vieviä portaita 167. Alhaalla tornin juurella on ennen sotia rakennettu matkailumaja, joka on hiljattain uusittu. Näkötornin tavoin sitä ylläpitää Suomen matkailijayhdistys, jonka siipipyörä tunnus komeilee tornin kyljessä. Puijon kupeeseen on alettu rakentaa uutta kaupungin osaa. Sijaintinsa vuoksi se on saanut viralliseksi nimekseen Puijon laakso. Vihreytensä ansiosta sitä kutsutaan myös Kuopion Tapiolaksi. Myös maisema Puijon suuntaan on muuttunut. Kesällä 1963 vanhan näkötornin viereen valmistui arkkitehti Seppo Ruotsalaisen suunnittelema 75 metriä korkea näkötorni. Puijo ei houkuttele puolensa ainoastaan toispaikkakuntalaisia ja ulkomaalaisia turisteja. Myös mäen kupeelta Puijon laakson sompatieltä voi matkakohteeksi valita Puijon ja uuden näkötornin. Kas, nyt he olivat kaupungin ulkopuolella. Ylt ympäri näkyi vain peltoa, niittyä ja metsää. Vasemmalla oli ylänköjä ja alankoja, mutta vähän etempänä kohosi oikeaan Puijon mahtava mäki, kuopiolaisten ylpeys. Sinne vei kaksi tietä, leveä ajotie, joka heti siinä aidan takana kääntyi oikeaan, ja polkutie, johon poikettiin vasta tuonnempana, Julkulan haaralta. Vaikka maisema on muuttunut, voi huipulle edelleen suunnistaa vanhaa Puijon tietä, matkailijayhdistyksen aloitteista pystytettyjen tienviittojen mukaan. Kun uusi näkötorni valmistui, sen varjoon jäänyt kivitorni purettiin. Lukuisat kuopiolaiset ja monet ulkopaikkakuntalaisetkin olisivat halunneet säilyttää vanhan näkötornin, mutta jäljelle jäivät ainoastaan perustan harmaat kivilohkareet, jotka muurattiin uuden tornin jalustaan. Puijon näkötorni on kohonnut eri aikoina eri korkeuksiin. Riippumatta siitä, kuinka korkealle vieras on noussut, näkötornin ylätasanteelta kaikkiin ilmansuuntiin avautuva järvimaisema on ollut näkemisen arvoinen. Eipä aikaakaan ennen kuin he jo keikkuivat korkealla tornin huipussa ja sihersivät siellä kuin pienet västäräkit ikään. Kääntelivät päätä oikeaan ja vasempaan, katsoivat eteen ja katsoivat taakse. Katsoivat joka ilman suuntaan. Oli nyt maailma ympärillä. Niin pitkältä kuin silmä kannatti, näkyi joka haaralle vesiä ja saaria, salmia ja niemekkeitä. Ja ilmaa oli niin paljon ja niin puhdasta ja niin kevyttä. He vetivät sitä keuhkot täyteen, huokuivat ulos ja vetivät sisään taas. Vanhan Puijon tornin pystytyksen aikoihin suomalaiset oli vallannut oikea näkötornivillitys. Kaikilta matkailijoilta ei riittänyt ymmärtämystä Laakeanmaan asukkaiden innostukselle, mutta Puijon maisemassa sille löytyi katetta. Suomalaiset ovat saaneet päähänsä, että joka paikkaan, mistä vain avautuu vähäinenkin näköala, tai ei näköalaa lainkaan, pitää pystyttää Aussichtsturm.
Muukalaiselle nuo näkötornit ovat melkoinen rasite. Jokaisessa niemessä ja notkelmassa on näkötorni, tavallisesti vain kesäkäyttöön, mutta aina sinne on kiivettävä muutama porrasväli, vain todetakseen, että alhaalla näki ainakin yhtä hyvin. Pietarin kirkon kupoliin Roomassa, St. Paulin torniin Lontoossa tai Iisakin kirkkoon Pietarissa voi vielä kiivetäkin, se vaiva kannattaa nähdä. Mutta Suomessa parinkymmenen askelman kiipeäminen ylös ja alas helteisenä kesäpäivänä joka neljännes mailin päässä alkaa tuntua yksitoikkoiselta. Ja matkustaja alkaa toivoa, että näkötornit tässä maassa kiellettäisiin. Hei, seis! Yhden kerran kävimme näkötornissa, joka hyvin maksoi vaivan. Se tapahtui Kuopiossa, kaupungissa, josta juuri läksimme, ja jonka sijainti on maan kauneimpia. Ja kun ilta, jona sinne menimme, sattui olemaan sangen kirkas, me muistamme pitkään hienon näköalan tornin huipusta. Vanhasta tornista näki kirkkaalla säällä liki 60 kilometrin päähän, uudesta tornista vieläkin kauemmas. Korkeuksista myös tutut maisemat näyttävät toisenlaisilta. Näkötornin huipulta omaa kotikaupunkiaankin voi tarkkailla uudesta näkökulmasta. Etelän suunnassa näkyy Puijon laakso ja siellä Sompatie.